maalataan tämmönen. Ja siis tää tästä. Tää ruskea osuus. Se on paperia. Se on niinku ruskea. Eli se on valkoinen. Niin nyt maalataan se. Mulla on täällä valkoista akrylimaalia tämmöstä. Tässä on siis kuvio. Tämmönen kuvio, niin kuin tässä punaisessa, mutta ei näy tässä kamerassa. Tai nyt näkyy vähän. Mulla on täällä... No siis... Ui! Tänään ostettu. Tämmösiä penseleitä. Tai mun sisko. Nää on tämmösiä penseleitä. Joo. Vielä mä maalaan. Joo. Eli mä maalaan tämmönen. Nää on ihan märkiä. Nää on ihan märkiä näköjään. Mä oon pessun varmaan. On. Mut siis meillä maalataan tällä värillä. Mä en tiedä. Siis miten tää pitäis maalata, kun on tämmönen, tää pyörii. Nyt mä voin varmaan ihan täältä ihan reunaan maalata. Mä oon vähän miettiä, mitä tästä tulee. Nyt ensin valkoista. Joo. Ensin valkoista. Nykäri. Joo, ja nyt on maalaamaan. Mä vähän vaihan sitä asentaa. Mä sitä nyt. Joo, eli tässä on tää. Joo, maalataan. Jännittää vähän. Okei, joo, mä näen nyt tästä jo, että pitää maalata 2 kerrosta. Ainakin. Okei, eli siis mä oon maalannut tästä jo tosi vähän. Joo. Ja siis... Jos täältä kuuluu vähän jotain taustaääniä, niin vanhemmat puhuu siellä jotain, mut... Joo. Niin mä oon maalannut tätä aika vähän vielä. Ja joo. Tätä on mun toinen tai eka, en ole vielä ihan varma video, niin mutta ei vielä siis tullut Slash-videota, luultavasti, en tiedä. Luultavasti ei oo. Niin näette varmaan hieman aikaa menee siihen, kun mä teen sen ja editoin, niin näette sitten kohta varmaan mun Slash-videonkin. Ja joo. Mä siis nyt maalaan tän. Varmaan ekan kierroksen kuvaan teille. Sitten mun pitää odottaa hetki. Ei kauaa. Ehkä. En tiedä. Niin jos pitää ottaa kauan, mä nukun sitten siinä välissä. Eli yö. Niin kun 7 välissä. Mulla on vesikoppi vähän täällä. Antaa niitä liota täällä hetken. En jaksa hakea tänne vähän enempää vettä, niin nyt vähän. Niin eli yön jälkeen mä siis jatkan tätä jostain joku. Ja mä ajattelin, että me voitais myös, tää on siis Käpin nukketalo tämmönen. Varmaan tiedätte, Käpin nukketalo. Niin mä ehkä näitä purkkeja ja tätäkin ehkä vähän maalaan, koska tää on vähän tylsävärinen näin. Tasoitetaan.
Ehkä tästä jää vähän hyvempi pinta. Parempi. Ei hyvempi, vaan parempi. Mut joo. Eli nähdään kohta. Mä laitan tähän, että miten kauan aikaa meni.